Kuka? Missä helvetissä mä oikein oon? Mitä eilen tapahtui? Missä mun tavarat? Muista, että menin baariin ja mitä sitten tapahtui? Saatana, mikä darra. Nyt on pakko syödä jotakin. Mutta eihän mulla ole lompakkoakaan. Ei saatana. Mutta on pakko sitä ruokaa jostain saada. Jos Seppo pistäis vähän lainaa. Vaihtoehto aika pirun vähissä. No joo, täälläkö se mulkku nykyisin asuu elintason mahansa kanssa? Ei muuta kuin suden suuri. Voi vittu. Mitä sulla oli asiaa? Ei mitään, aivan hirveä darra. Mä hokkasin eilen kaikki kamat. Kännykän lompakon ja avaimet. Lainako kympi? Etkö mulla on velkaa yli 2 tonnia? No hei, mä maksan huomenna ne. Miten sä mukaan maksat mulle? Sä oot hukannut sun lompakkoa ja kännykää ja avaimet, niin miten sä mukaan meinaat mulle maksaa, hei? Näillä asioilla on tapana järjestyä. Siis mä hoidan kyllä, mä hoidan. Nyt ulos! Ei helvetti. Oikeesti. On siinäkin kaveri. 2 euroa velkaa, jätkä sekoaa täysin. Siis mitä vittua? Mutta mitä nyt? Ainoa tyyppi, joka ei edes päästä mut sen asuntoon, nakkas mut just pihalle. Se helvetisen lompakkokin on. Hetkinen. Ei saatana. Ei se Ei. Oh. Oh. Se voi vieläkin olla siellä puistossa. Jeesus, miten vitussa mä löydän sen lompakon?
Yes! Kiitos. Missä helvetissä mä oon? Lompakko! Voi vittu! Ei helvetti.